Saati puolta, vittu. Jaa, se pesti juttu seura. Jaa, niin, mutta Pakulun parja sanoi, että joo, tätä naapurilla palon kanssumme pudeli. Joo, sama tikko, ei mitään niin se on. Ei vittu, niin on. Mä lähtin isompele pienempeli. Eli pienimpelemään isompi. No niin, Actionia kehi saatana, munapois housusta. Tää kiinni. Siinä, kyllä aidoissa vittu. Mitä sä käydytte kodinkoneita saatana vaan? Joo, jonkin toki. Nyt on te upoilet tarjolla. Mulla ei tokki. Upoilis nyt tuolla Helvetin tuolla. saatupaikalla. Mulle tämä perseelle ei tee. Upsuttaa nää jää. Anna 300 €. Vitu tulana yhtään niin. Ei edes kannata. Voi vitun rumaa ruukkari, onneton pelkästään. Joo, näin joo. Vittu. Siinä on toi. Mä oon ollut petollinen päivä. Joo. Se on minuutti täynnä. Vittu. Ja mistä Esterin? Mistä Esteristä? Persu oli mun Esterin perseen. Vittu lähde korkka pois. Ei vittu mua. Ja yöpymällä täällä kerää pisteitä, joilla voidaan Ammu naapurissa. Saatana on mun itse. Ei vittu se kamera. No vittu, jäikkästi vittu runkata.